tervehdys hankepäällikkö Hanna-Maria Hyttinen, työ- ja elinkeinoministeri. Olkaa hyvä. Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää minunkin puolestani ja on ilo olla täällä näin niin kuin virallisen yhteistyökumppanin puolesta tuomassa TEMiin tervehdys. Olen siis Hanna-Maria Hyttinen, työskentelen hankepäällikkönä työ- ja elinkeinoministeriössä pakolaisten vastaanoton ja kotouttamisen parissa Sylvia-hankkeessa, jonka päätehtävänä on tukea nimenomaan pakolaisia vastaanottavia kuntia. Ja toimeksiantona oli nyt tiiviisti kertoa, että miksi tämä hyödyttää myös erityisesti niitä kotouttamisen kentän asiantuntijoita, jotka työskentelee käytännössä kotoutumisen edistämisen parissa. Niin kuin kaikki tiedetään, niin jo ennen tuota vuoden 2015 tietyllä tavalla rajapyykiksi muodostunutta vuotta Suomi on ottanut jo aika pitkään pakolaisia vastaan, ja meillä on ollut sellainen hyvin toimiva, melko suppea kuntaverkosto kuitenkin olemassa pakolaisten vastaanottoon ja vakiintuneita malleja, toimivat rakenteet ja palvelut, näin ehkä voisi kuvailla. Mutta sitten tuli tietysti tullessaan vuosi 2015 ja nämä kysymykset aika lailla laajeni. Maahanmuuton mittakaava on tietyllä tavalla haastanut meidän olemassa olevan järjestelmän kaikki ne palvelut ja prosessit. No mitä tapahtui sitten kuntakentässä tämän vuoden 2015 jälkeen? No ensinnäkin nähtiin se, että kunnat lähtivät aika innolla vastaanottamaan sitten tulijoita. Ja vuoden 2016 aikana meidän pakolaisia vastaanottavien kuntien verkosto tuplaantui siitä aiemmasta. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että verkostossa on nyt paljon mukana ihan uusia kuntia, jotka ensimmäistä kertaa ovat vastaanottaneet pakolaisia. Eli paljon uusia toimijoita, paljon uusia yhteistyökumppaneita, paljon uusia monialaisia verkostoja, joissa toimia. Ja paljon tietysti myöskin sitten uusia ammattilaisia, tekijöitä, jotka ehkä ihan ensimmäistä kertaa siellä omassa työssään myöskin kohtaavat sitten pakolaistaustaisia tai ylipäätään maahanmuuttaneita henkilöitä. Ja tarve nimenomaan tämmöiselle palomakoulutuksen kaltaiselle materiaalille on tunnistettu kyllä erittäin laajasti. Ja tämmöisiä yksittäisiä pienempiä koulutuksia on toteutettu viime vuosina erityisesti hankepohjaisesti. Mutta tämä on tietysti pysyvyydessään, laajuudessaan aivan ainutlaatuinen paketti, joka meillä on nyt tarjota meidän kentän ammattilaisille hyvinkin laajalle porukalle. No, palomakoulutus mielestäni siis vastaa erinomaisesti tähän pysyvään kysyntään, joka meillä nyt on selkeästi näihin kysymyksiin liittyen olemassa. Ja erityisesti kotouttamistyön viranomaisnäkökulmasta tämä tarjoaa erinomaisia työkaluja kehittämistyöhön ja meidän virallisiin prosesseihin, herättelee pohtimaan, että miten me voidaan edistää kotoutumista ja yhteiskuntaan kiinnittymistä siten, että samanaikaisesti tuetaan myös jokaisen omaa osallisuutta ja aktiivista toimijuutta. Ja tästä paketista löytyy kyllä mielestäni hyvinkin konkreettisia rakennuspalikoita kenelle hyvänsä ammattilaiselle, asiantuntijalle, joka työssään kohtaa pakolaistaustaisia. Miten ottaa mielenterveyden ja hyvinvoinnin tukemisen tärpit käyttöön siellä omassa arkityössä. Nyt kun meillä on tässä tämä virallinen ensi-iltakaala käynnissä, niin on tietysti paikallaan erityisesti kiittää Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta ja Anua tiimeineen ideoinnista ja yhteistyökumppaniksi innostamisesta. Ja siitä, että Anu, olet pitänyt nämä paketin langat erittäin hyvin koossa tässä äärimmäisen tiiviissä aikataulussa, jossa tämä on toteutettu. Kiitos myös erittäin osaaville tuottajille, niin kuin tuosta ehkä äskeisestä noista välähdyksistä tai makupaloista näitte, niin kyseessä on todella laadukkaasti tuotettu paketti, josta riittää kyllä varmasti iloa ja hyötyä pitkäksi aikaa. Niin nyt työskenteleville kuin sitten tulevaisuuden ammattilaisillekin. Ja
nyt kun tässä kerrankin pääsee antamaan kotitehtävän, niin kuin Anu totesi, niin työ ei tosiaankaan lopu vielä tähän, vaan toivoisin, että viette jokainen mukananne viestiä tästä paketista mukananne omiin työyhteisöihin ja ylipäätään verkostoissanne eteenpäin, että saadaan tämä mahdollisimman laajalle käyttöön asiantuntijoiden repertuariin ja työn tueksi. Kiitos.